Tervepä terve. Tällä videolla mä ajattelin puhua teille pikkasen seksuaalista rasismista. Ja mä en ajatellut puhua tästä pelkästään poliitikkona, vaan sen lisäksi myöskin ihan kokemusasiantuntijana. En sille, että olisin mikään seksuaalinen rasisti, mutta se, että on tullut kuitenkin deittailtua hyvin erityyppisten ihmisten kanssa. Olikin se sitten aasialaisista tai pohjoismaalaisista tai vaikkapa afrikkalaisista. Tällä hetkellä itse satun olemaan parisuhteessa mosambikilaisen miehen kanssa, joka on aivan upea. Mutta tämä seksuaalinen rasismi on semmoinen käsite, mistä tuutte varmaan kuulemaan lähiaikoina vähän enemmän. Ja tämä johtuu siitä, että oikeastaan kaikki, mistä Jenkeissä tai Briteissä tai muissa tiedostavissa maissa puhutaan, niin ne jollain aikajänteellä sitten rantautuu tuolta merien yli myöskin Suomeen. Ja se, kuka näitä termejä sitten ottaa käyttöön, niin se on tietysti vasemmisto ja vihreät. Ja tämä on aivan tämmöistä niin kuin suoraan sanottuna kopiointia noista maista. Ja mä ajattelin, että mä teen tästä tämmöisen videon ikään kuin nettiin talteen, että nyt kun tässä varmaan lähikuukausien aikana, niin tätä ilmiötä aletaan käsittelemään myöskin Suomessa, niin joka kerta, kun joku menee syyttämään jotain toista ihmistä vaikkapa seksuaaliseksi rasistiksi, niin on olemassa tämä video, jonka voitte yksinkertaisesti linkata sitten siihen keskusteluun ja tyhjentää sen vastustajan argumentit aivan täysin. Ja mä latelen nyt tähän videoon sitten paljon tämmöisiä erilaisia argumentteja liittyen tähän asiaan, ja sen lisäksi myöskin selitän, että missä tässä ilmiössä on kyse. Meillä täällä Oulussa muuten niin on vähän tämmönen pilvinen päivä, ei tiedä alkaa kun sattaa, ja lähdin tänne lenkille justiinsa kävelemään, niin ajattelin pikkasen varustautua sitten siltä varalta, että alkaa sattaa. Mutta joo, mennään sitten tähän itse ilmiöön. Ja tästä on nyt oikeastaan Jenkeissä ja Briteissä ollut aika paljonkin erilaisia keskusteluita ja twiittejä, mutta mä ehkä nostasin yhden merkittävän, joka on levinnyt aika paljon. Ja tämän niminen kaveri kuin Alexander Leon, jos näette tästä näytöltä, niin hän kirjoittaa tällä tavalla. Mä sitten suomennan aina sen jälkeen, kun olen lukenut nämä englanniksi. Eli tässä lukee, että sexual racism is racism. If you're white and you find yourself writing off an entire ethnic group from your dating or sex life because you can't imagine finding them attractive, recognize this as a learned behavior which originates in white supremacy. Here comes more info. Eli seksuaalinen rasismi on rasismia. Jos olet valkoinen ja löydät itsesi sulkemassa kokonaisen etnisen ryhmän pois sinun seurustelu- tai seksielämästäsi, koska et voi kuvitella heitä attractive, niin kuin kiinnostavaksi, että ne ei viehätä sua, ja tunnista tämä opittuna käyttäytymisenä, joka tulee valkoisesta ylivallasta. Ja tässä hieman infoa. No niin, ymmärrätte varmaan, että nyt lähtee sitten kunnon settiä. Ja kuka tämä henkilö, joka tänne twiittasi, niin tämä on tämmöinen tämän näköinen kaveri. Ja hän on sitten kirjoittaja, kampanjoija, LGBT-aktivisti, antirasisti. Ja hän on kirjoittanut muun muassa Guardianissa, mikä on siis brittien suurin tämmöinen vasemmistoa komppaava, työväenpuoluetta komppaava lehti, ja BBC Newsilla myöskin kirjoittanut. Eli hyvin niin sanotusti aktiivinen ja vaikuttava kaveri, ja tätä itse twiittiä on twiitattu aika jäätävä määrä, eli 6257 kertaa. Voitte kuvitella, että tällä asialla vasemmistolaiset lähtee kohta keräämään itselleen suosiota. No niin, katsotaan sitten vähän tarkemmin, että mitä tämä kaveri tästä oikein kirjoittaa. Mennäänpäs tähän kuvaan. Let's talk about sexual racism, a guide for white people. Puhutaan seksuaalista rasismista ja ohjekirja valkoiselle ihmiselle. Valkoiselle ihmiselle. Aina kun puhutaan rasismista ja syrjinnästä, niin muistakaa, että se on aina valkoisten ongelma. Se ei ole kenenkään muun ongelma. No niin, mitäs täällä sanotaan? What is sexual racism? Eli mitä on seksuaalinen rasismi? An individual's inclination towards having sex with or dating someone based on that person's perceived racial identity. It's common, eli se on niin kun,
yksilön taipumusta harrastaa seksiä tai deittailla jotakin perustuen tämän henkilön rodulliseen identiteettiin. It's commonly used to describe the tendency for white people to exclude certain ethnic groups from their sexual and romantic life based on their preferences. Eli tätä käytetään niin kuin laajasti yleisesti kuvaamaan sitä tendenssiä valkoisilla ihmisillä, että ne sulkee jotain etnisiä ryhmiä heidän seksuaalista ja romanttista elämästään perustuen heidän preferensseihin, eli tämmöisiin mieltymyksiin. And as you're about to find out, yes, in a multicultural society, this does count as a form of racism. Sorry, not sorry. Eli, ja kuten tulet huomaamaan, niin kyllä, monikulttuurisessa yhteiskunnassa tämä lasketaan yhdeksi muodoksi rasismia. Ja anteeksi, mutta en ole pahoillani, kirjoittaa tämä henkilö. No niin, eli kuulkaapas, se on semmoinen homma, että jos nyt teitä ei kiinnosta jonkun tietyn näköiset oloiset ihmiset, niin sitten olette syyllistyneet seksuaaliseen rasismiin. Ja tämä on siinä mielessä ihmeellistä, että kun meillähän on Suomessa aika pitkään just puhuttu niin naisten kuin jätkien kesken just siitä, että onko vaikka blondeihin tai brunetteihin päin tai mitä tahansa, siis ihan jo niin kuin hiusten väristä lähtien. Ja se on ihan normaalia puhetapaa joillakin, vaan ikään kuin se mieltymys kohdistuu johonkin tietyn näköiseen ihmiseen. Niin tätä taustaa peilaten, niin tuntuu ihan käsittämättömältä, että nyt kun tämä politisoidaan, tämä mieltymykset ulkonäköön, niin yhtäkkiä sitten tämän kaltaisessa toiminnassa voisi olla kyse rasismista. Mutta se, että mitä ihminen löytää esimerkiksi vaikkapa seksuaalisesti just mielekkääksi, niin nämä ei ole sellaisia, jolla on jonkunnäköistä romanttista elämää, niin ymmärtää sen, että nämä ei ole sellaisia poliittisia päätöksiä, että okei, että vaikka nyt en täällä sisällä kiihotu jostain asiasta, niin siitä huolimatta näin niin kuin poliittisten syiden tai jonkun tällaista takia, niin kiihotun nyt tosta, koska tämä on oikein. Vaan kyllä kaikki tietää sen, että kun sulla lähtee jotkut tuntemukset jotain ihmistä kohtaan tai sitten semmoinen oikein, no ymmärrätte varmasti mistä puhun, jos puhutaan kiihottumisesta, niin kyllä se on sitten, että täällä sun pääkopan sisällä tapahtuu jotain, me kaikki ihmiset ollaan erilaisia ja näistä tekijöistä johtuen, ilman että me pystyttäisiin niitä kontrolloimaan, niin meillä saattaa tapahtua se, että yhtäkkiä sitten alkaa tapahtumaan kehossa biologisia asioita ja miehillä myöskin jopa aika näkyviä visuaalisia asioita. Ja tää on ihan normaalia. Ja vaikkapa esimerkiksi itse, mitä on jutellut monien eri maista tulleiden ihmisten kanssa, niin kyllä mä oon huomannut siinä, monesti jutellaan vapaamuotoisesti kaikista just romanttista asioista ja tällaisesta. Ja mä oon kysynyt tavallaan, minkä tyyppiset ihmiset teitä kiehtoo tai näin. Ja ihmisillä on ollut hirveän erilaisia näkemyksiä, ei siis vaan valkoisilla, vaan nimenomaan näistä muista kulttuurista tulevilla ihmisillä. Ja yksi mielenkiintoinen juttu on se, että jos esimerkiksi vaikkapa tummaihosten ihmisten kanssa jutellut, niin monta kertaa itse asiassa niin heiltä on tullut sellainen kommentti, että he itse asiassa seurustelee, siis kun miesten kanssa jutellut, niin moni, ja tämä menee siis homokontekstiin paljon, homomustien kanssa seurustelun, niin he sanoo, että no he itse asiassa niin kuin ykköseksi laittaisi, mikä heitä niin kuin eniten kiinnostaa, ne itse tummaihoiset miehet. Ja tässähän kohtaa voitaisiin sanoa, että syyttää niin kuin heitäkin siitä seksuaalista rasismista, mutta ei siinä ole mitään pahaa. Jos se heitä viehättää, niin sitten viehättää. Ja vaikka omallakin kohdalla, niin täytyy sanoa, että kyllä mua semmoinen tumma, pitkä mies viehättää todella paljon. Ja ei se tee musta rasisteja ikään kuin taas sitten valkoisia kohtaan. Että on se seurustellut tai käynyt siis tapailemassa ihmisiä myöskin muista etnistä ryhmistä ja
jotkut on ollut vaan sitten sellaisia ikään kuin kulttuurisestikin, että voisin nähdä, että se minkälainen ihminen mä oon, niin me ei vaan tulla toimeen, koska vaikka se toinen ihminen kulttuurinsa vuoksi, mikä vallitsevaa, niin on hirveän jotenkin pidättyväinen tai ei ole suora. Parisuhteessa aiheuttaa sitten ongelmia, kun ei voida puhua asiasta suorasti. Sen sijaan, jos on kaksi tällaista ihmistä, että kumpikaan ei puhu suoraan, vaan katso rantojaan kohteliaita, niin heillä ehkä se parisuhde saattaisi toimia, koska kumpikaan ei koe, että hänelle taas sanotaan liian suoraan. Ja joku voi viehättyä siitä tavasta, miten toinen kohtelee häntä, just vaikka se, että se on niin ylikohtelias ja varovainen ja muuta. Mutta että niin kuin tässäkään kohtaa niin ei voi puhua siitä, että se olisi mitään seksuaalista rasismia. Ja itse asiassa, jos tuosta sanasta puhutaan, niin monella varmaan ensimmäisenä tulisi mieleen se, että tämä varmaan tarkoittaa seksuaalista orientaatiota, koska puhutaan seksuaalista rasismista. Ei kuulkaa, siitä ne ei uskalla vielä puhua. Tämä vedetään tällä esiasteella, puhutaan nimenomaan roduista ja siitä, että ei ole preferenssiä jotain kohtaan. Koska miettikää, mikä äläkkä siitä tulisi, jos nämä ihmiset alkaisivat puhumaan siitä, että se on seksuaalista rasismia, että vaikkapa heteroksi itsensä kokeva mies, niin ei ole jonkun, ei voi se sulkea ulkopuolelle automaattisesti muut miehet. Ja tässäkin kohtaa me tullaan jälleen siihen samaan pointtiin, mitä me tullaan ihan yleisestikin vaan ulkonäköön. Se, että heteromies on kiinnostunut naisista, niin ei liity siihen, että se olisi joku tietoinen päätös, vaan se liittyy siihen, että täällä ihmisen pääkopassa asiat vaan pelittää sillä tavalla, että ilman, että se tekee mitään rationaalisia päätöksiä, niin se kokee vaan naiset yksinkertaisesti viehättävämpänä kuin miehet, kuvittelee itsensä parisuhteessa sellaisen ihmisen kanssa. Ja siksi se, että tämmöinen heteromies ei ala sulkea ulkopuolelleen kaikki muut miehet, niin sitä ei voi kutsua esimerkiksi, no se termihän olisi tässä ikään kuin seksuaalinen rasismi, niin ei sitä voi käyttää tämmöisen ihmisen kohdalla, koska se ei koskaan valinnut, että niin kun hän just päämäärätietoisesti naisiin kohdistaa sitä omaa mielenkiintoa, vaan hänen omaa niin kun, biologiansa ja muut tekijät niin vaikuttaa siihen, että hän on yksinkertaisesti kiinnostunut niistä naisista. Mutta mä sanon teille, että se logiikka on täsmälleen sama. Ja tässähän kohtaa just tämmönen vasemmistolainen tai vihreä, niin voisi alkaa sanomaan, että hei, että siis mitä ihmettä, että vaikkapa joku sukupuoli ja muu, niin sehän on vaan sosiaalinen konstruktio. Ja se, että jollain toisella nyt sattuu olemaan muna ja toisella sattuu olemaan emätin, niin ne on vaan erinäköisiä kehon kappaleita. Ja minkä takia heteromies, sinä meet syrjimään sitten tämmöistä munanmuotoista kappaletta, kun kuitenkin kyseessä on kaksi ihmistä. Miksi suljet nämä ihmiset pois, joilla sattuu olemaan tämmöinen kehonkappale? Mutta me kaikki ymmärretään, että ei me voida niinku päätöksillä, tai ainakaan toivottavasti kukaan ei pyri semmoisen, että niinku päättää joidenkin muiden seikkojen takia rakastua, kun se, että ihan oikeasti kokista tämä voisi olla se oikea ihminen. Että se on sitten jotain kylmää touhua, jos no vaikka just ymmärrätte nämä, että joku vaikka varallisuustason vuoksi niin ajautuu jonkun hyvin rikkaan ihmisen kanssa parisuhteen, koska ajattelee, että hän voi hyötyä. No siinähän ei ole kyse semmoisesta suhteesta, että välttämättä sitten tämä toinen henkilö, joka on hullu rikas, niin saisi tunnepuolella koskaan semmoista määrää rakkautta, mitä saisi, jos tämä ihminen olisi aidosta syystä rakastu häneen. Vaan tässä on kyseessä NS-rahasuhde ja no näistäkin on ollut mediassa aika paljon. Mutta niin kuin tällä tavalla. Ja mä ennustan teille, että jos tää niin kuin seksuaalinen rasismi käsitteenä, eli se, että niin kuin syyllistyy jonkun muotoiseen rasismiin, jos ei lähtökohtaisesti ole kiinnostunut niin kuin erilaisiin, erinäköisiin ihmisiin, vaan itsellä on niitä preferenssejä, niin jos tää saadaan ikään kuin vakiinnetettua osaksi tätä uudenlaista terminologiaa ja määrittelyä, mitä vasemmista ja vihreiden osalta tehdään, niin se on vaan ajan kysymys, milloin me siirrytään sille tasolle, että aletaan puhumaan siitä, että jos nyt vaikka se heteronainen, itsensä mieltäväksi heteronainen, niin ei rakastukaan toiseen samaan sukupuoliseen ihmiseen eli naiseen,
Ja hän niin kun, ei voi kuvitellakaan, että hän niiden kanssa seurustelisi tai hän vaikkapa automaattisesti sulkee naiset vaikka omassa Tinder-sovelluksessaan pois niiden valittavien ihmisten kohdalta, koska hän tietää, että hän niihin voi ihastua. Niin silloin nämä samat vasemmistolaiset alkaa sanomaan, että toi on nyt jotain, no, seksuaalista rasismia, tai sitten ne määrittelee jonkun vielä tarkemman alakategorian termin tähän, vaikka seksuaalisen orientaation rasismia tai jotain muuta vastaavaa älytöntä. Ja tähän mä lupaan, että me tullaan tulevaisuudessa menemään. Tullaan sanomaan, että kaikkien ihmisten pitää pystyä rakastumaan kaikenlaisiin ihmisiin. Ihan sama, vaikka me ollaan niin erilaisella biologialla ja pääkopilla varustettuja ihmisiä, niin sillä ei ole mitään väliä, koska muuten tyyliin, jos Tinderissä suljet toisen sukupuolen puolen poissa, niin oot esimerkiksi vaikkapa homofoobinen ihminen ihan sillä perusteella. Ja mä sanon, että tää vasemmistohegemoninen termien uudelle määrittely menee niin pitkälle, kun me annetaan sen mennä. Kaikessa aletaan nähdä rasismia, ja se selitetään tämmöisellä näppärillä sanakäänteillä, että miksi tässä on kyse rasismista. Niin kuin esimerkiksi just kaikki nämä mahdolliset erilaiset tuotteet, mitä nyt yritetään uudelleen sanottaa ja uudelleen brändätä sen takia, että niissä löydetään jotain rasismia. Niin kuin vaikka tämä Uncle Ben's riisi. Se, että maailman yhden menestyneimmän riisifirman purkissa on tummaihonen mies, niin yhtäkkiä se nähdään jollain tavalla rasistisena. Nämä ihmiset menee niin solmuun jopa niissä omissa ajattelussa, että ne ei tajua, että kuinka hölmöjä ne on semmoisen ihan tavallisen maalaisjärjellä varustetun ihmisen mielestä, kun se katsoo sitä touhua. Tällainen maalaisjärkinen ihminen saattaisi kysyä, että niin, että onko se siis hyvä asia vai huono asia, että myöskin tummaihoiset ihmiset on edustettuna menestyvissä brändeissä, myytinpä niitä sitten valkoisessa tai tummaihoisessa maassa. Mutta ei, siinäkin aletaan keksimään jotain tekastuja juttuja, että nyt tässä olisi kyse rasismista. Ja tosiaan tämä määrittely tulee menee niin pitkälle, kun me annetaan sen mennä. Ja sen vuoksi olisi ihan älyttömän tärkeää, että silloin kun me nähdään tällaista älyttömyyttä, niin me puututaan siihen. Ja me välittömästi sanotaan, että mistä tässä oikeasti on kyse. Ja kun me ei tulla hyväksymään sitä, että meihin aletaan lätkimään tällaisia leimoja, jotka on vaan alun perin muutamien ihmisten hulluja villityksiä, mitä niillä on lähtenyt tuolla omissa psykooseissaan liikkeelle. Ja sitten niitä on alettu levittämään laajemmalle joukolle, taas laajemmalle joukolle. Meidän pitää sanoa, että stop it, lopettakaa toi touhu, siinä ei ole mitään järkeä. Me tullaan tulevaisuudessa elämään muuten niin ahdasmielisessä, kapeakatseisessa yhteiskunnassa, jossa kytätään toisten käyttäytymistä, mielipiteitä, pikkusiakin sanoja, ja koko ajan sitten niin kuin ryhmäpaineen alla niin aletaan huutamaan, että rasisti, rasisti, rasisti tai homofobikko, homofobikko tai seksuaalinen rasisti, seksuaalinen rasisti. Ja semmoinen maailma tulee olemaan oikeasti tosi ahdistava. Ja vaikka nyt moni on niillä ajatuksilla, että no eihän meillä Suomessa tällä ihanassa, rauhallisessa maassa, jossa jengillä on tolkkua ja hyvä koulutus ja kaikkea. Ja mä sanon, että tällaiset maat on just niin kuin siellä vaarallisimmalla pyörkkeellä. Meillä ei ole täällä mitään sellaisia sotia meneillään, jossa ikään kuin joiden kautta päästäisi alistamaan toisia ihmisiä. Ihmisellä on aina tämä peruspyrkimys, että se haluaa olla parempi, se haluaa, että sillä on enemmän valtaa suhteessa toisiin ihmisiin. Ja just niin kuin näissä sodissakin, niin siellä pyrkii aina joku toinen kansa tai maa niin ottamaan haltuun jotain sellaista, mikä ei ole sen omaa, ja alistamaan toisia ihmisiä. Meillä ei tällaista kamppailua ole menossa, koska meillä on rauha. Sen sijaan nämä ihmiset, niiden on pakko löytää joku keino, millä ne ikään kuin pystyy asettamaan toisten ihmisten yläpuolelle ja käyttämään valtaa toisiin ihmisiin.